sinun kelekka on? Tämä on Evinrude vankelmoottori ja tämä on mun Suomeen tullut esittelykelekaksi ja tiettävästi ainut laatuaan, että näitä ei ole Suomeen tuotu toista virallisesti. Joo. Ja tämä oli erittäin huonossa kunnossa, kun mä sain tämän ja minun on tämän täysin tehnyt uudestaan. Tämä oli puun alla tai puu oli kaatunut? Puu oli kaatunut päälle ja se oli sieltä metästä löydettiin ja yli-iistä. Ja minä tein sitten muutaman talven tunnit töitä. Joo. Tässä on niinku uustuotantona on puusta on nämäkin, mutta nämä oli niinku alkuperäisessäkin oli puuta nuo. Joo. Joo, on hieno. Sassin vankkelikone. Se on Sassin vankkelikone. Koneelle ei tarvinnut tehdä mitään. Ei. Löytyykö osia enää? Ei varmaan mäntää löydy. Jos muihinkin vanhoihin hankalasti löytyy, niin luulisi tähän. Että. Mutta hienosti se käypi. Joo. Ei ole alkuperäinen tämä matkoista. Teetättekö tuo moottori paljon vai töitä vai kävi, se on ollut ihan... Moottorille ei ole tehty yhtään mitään. Joo. On osuttu nuo palavat vaihdettu vaan. Okei, ja hienosti käy ja lähtee. Pelaa. Onko siinä mitään omia oikkuja, kun tuo vankkeli niinkö? No ei siinä oikeastaan, se on normaali kaksitahtikone, että se on laakkareiden läpivoiteleva, myös se bensa jäähyttää sitä roottoria. Joo. Niin se pitää olla 3,5-4 prosenttinen. Se on. Se on. Okei. Just.